Morjesta taas. Tällä kertaa mä ajattelin puhua teknologiasta ja erityisesti musiikin kehityksestä tai musiikin kuluttamisen kehityksestä oman elämän aikana, koska musiikki on mulle ollut aina todella tärkeä elementti. Ja mä oon sitä käyttänyt omien tunteiden käsittelyssä ja fiiliksen muokkaamisessa ja kaikessa. Se on tosi isossa roolissa mulle aina ollut. Sen musiikin kuluttaminen tai nauttiminen siitä, niin se on muuttunut tosi paljon 35 vuodessa. Mikä tietysti kun on teknologiat kehittynyt ja näin, mutta mä ajattelin, mä vähän käyn läpi näitä omia, miten se mulla on mennyt ja miten se on tavallaan tehnyt ympyrä sulkeutunut tietyllä tavalla jossain määrin myöskin musiikin osalta. Eli mullahan niin tietysti eka ollut varmasti radio, niin kuin musiikillisesti varmaan aika monella sama juttu, mutta ensimmäinen sitten oma juttu oli niin kuin C-kasetit. Mulla ei enää ole jäljellä muita C-kasetteja kuin tämä. Ja näissä niin kuin oli näitä mulla oli tosi monta, niin kuin kymmenittäin erilaisia levyjä ja näitä tuli sahattua ja äänenlaatu nyt ei sinänsä mikään huippu ollut ja semmoinen suhinahan näistä aina kuului ja oli aika heikot vehkeet, millä näitä kuunneltiin. Mutta toisaalta sitten Walkmani, kun sain ensimmäiset, se pystyi semmoinen korvalappustereo, mitä ei tietenkään enää ole jäljellä mullakaan, mutta sain niin kuin matkalla otettua musiikkia ja sehän oli ihan mielettömän hieno juttu, että pystyt kuuntelemaan korvalappustereoilla musaa ja ottaa muutaman näitä kasetteja. Mullakin oli aina kun meni jonnekin, niin nippu näitä ja fiiliksen mukaan sitten vaiheltiin ja kuunneltiin. Mutta näissäkin oli se, että ei tietenkään voinut, tai toki pysty kelaamaan ja eteen ja taaksepäin, mutta ei pystynyt tiettyyn biisiin kelaamaan. Niin sitten tuli kuunneltua monesti niin kuin levyt kauttaaltaan A- ja B-puoli, kun se joutuu puolessa välissä kääntää kasettia. Ja se oli silloin ei ollut itsellä parempaa eikä siihen oikein muutenkaan siihen aikaan ollut. Mutta se toimi silloin. Siinä ei ollut mitään vikaa ja ihan tyytyväinen oli. Sitten samoihin aikoihin varmaan, tämä on ollut kyllä aikaisempi jo tämä media, eli vinyylilevyt. Nämä oli mulle tosi tärkeitä sen takia, koska näissä on, niin kuin tässäkin on kansitaide ja monesti näissä on vielä lyriikat, niin kuin tässäkin levyssä on sisällä, että pystyy lukemaan. Ja on muuten kaseteissakin usein täällä sisällä, sen verran palatakseni vielä, niin tässä, en muista oliko tässä, ei ollut, mutta niin kuin jotain tietoa ja jotain kuvia näissäkin oli usein. Monesti oli lyriikatkin. Mutta joo, vinyyleissä aika usein oli lyriikat. Ja sitten tietysti kuva, kun on isompi, niin sitä oli hauskempi. Se oli sellainen kokonaisvaltainen fiilistely, kun laittaa vinyylin lautaselle ja pyörittää sen A-puoleen ja sen jälkeen B-puoleen. Ja näissä oli semmoinen aika usein semmoinen rahina ja pienikin naarmu, se kuului sitten tietysti musiikin läpi. Ja mulla oli, muistan esimerkiksi Iron Maidenin Peace of Mind-levyllä, niin mulla oli just semmoisessa kohtaa naarmut Rupperin loppupuoliskolla, että kun mä kuulin sen ilman sitä, niin se ei kuulostanut oikealta. Mut joo, tosi hyvä media ja semmoinen mun mielestä mä tykkään kaikkein eniten vinyylistä. Niin kuin ääneltään plus sitten se kokonaisvaltainen kokemus siitä musiikin kuuntelusta. Sitten tuli CD. Näitähän oli sitten ihan älyttömästi itsellä ja kaikilla kavereilla ja niitä sitten lainailtiin ja näitä pystyi sitten myös nauhoittamaan tyhjille kaseteille ja sitä kautta sitten sai sitten, tai toki kasettejakin pystyi kopioimaan ja jotakin tehtiin, mutta se oli sillä tavalla erilaista se kaverilta lainattiin ja sitten nauhoitettiin se itselleen
sit sai kuunneltua sitä levyä. Äänenlaatu pikkasen kärsii totta kai ja näin, mutta ei se silloin haitannut mitään. Sitten CD:n jälkeenhän nyt ollaan jossain varmaan 97 vuonna, jotain niitä huitteja, 97, 98, niin kuulin ensimmäisen kertaa MP3, eli täysin digitaalista tietokoneella pakattua musiikkia. Eli siinä äänenlaatu kärsi jonkin verran, mutta se meni tosi pieneen tilaan se niin kuin tiedosto. Se oli joku 3,5-4 megaa ehkä normaali tiedostokoko. Ja niitähän oli sitten kovalevyt täynnä ja levyttäin tuli kuunneltua. Ja siinä vaiheessa se musiikin kuuntelu muuttui aika paljon, koska sitten se meni niin pieneen tilaan jo MP3-soittimet ja muuten, niin sitten ja sitä pystyi niin paljon, ei tarvinnut enää mitään fyysistä mediaa kantaa mukana. Eli saattoi olla kymmenittäin levyjä mukana ihan pienellä semmoisella MP3-soittimella. Ja niitähän sitten tietysti netistä imutettiin Napsterista ja DC++ ja mitä näitä nyt sitten oli silloin siihen aikaan. Siinä vaiheessa se niinku musiikin määrä, mitä tuli kuunneltua, niin se laajeni ihan siis uskomattomiin määriin, koska niitä oli niin helppo sitten kopioida kavereilta ja imuttaa netistä ja sitä sä pystyi kuuntelemaan niin ihan mitä vaan oikeastaan. Ainoa rajoitus oli tietysti levykoko ja sitten nettinopeus, että jos se saattoi mennä meinaan kokonainen yö, kun yhden levyn latas netistä silloin alkuaikoihin, mutta tietysti kun nettien nopeudet nousi, niin sitä kautta se sitten nopeutui sekin touhu. Sitten tulikin suoratoisto, Spotifyt ja Deezerit ja mitä näitä nyt sitten on nykyään. Ja se sitten taas edelleen muutti henkilökohtaisesti mun musiikin kuuntelu meininkiä tosi paljon, koska tietysti siellä pystyy tekemään niitä ei tarvitse enää minnekään erilliselle laitteelle tai fyysiselle medialle, niin ne vaan latautuu striimauksena. Ja se tosissaan, sitten mä huomasin siinä vaiheessa, kun tuli tää Spotify, niin mulla se rupesi olemaan niin kuin koko aikaista se musiikin kuuntelu. Se oli niin kuin ihan jatkuvaa, että sitä joku soi koko ajan. 2000 joskus, mitähän mä sanoisin, 7, 8 ehkä, niin siitä alkoi semmoinen, että sitä musiikkia oli koko ajan päällä. Eikä siihen silleen varsinaisesti niinku, mä kokenut sitä mitenkään ongelmaksi, eikä se ongelma olekaan varsinaisesti, mutta ehkä se siinä mielessä on ollut, että ei ole kestänyt olla hiljaisuudessa yhtään, kun on pitänyt koko ajan olla musiikkia. Ja sen takia mä tuossa mainitsinkin, että on tietyllä tavalla tullut ympyrä sulkeutunut siinä mielessä, että mä nykyään tykkään kuunnella vinyyliä huomattavasti enemmän. Että jos mä jonkun levyn otan, vaikka nyt sitten tämä, minkä mä muuten ajattelin muutenkin tämmöisen päivän albumiteeman aloittaa tässä samalla kun tämän videon teen, niin tää olisi itse asiassa ensimmäinen päivän albumi, Pink Floydin Dark Side of the Moon. Niin mä en enää, totta kai mä voin Spotifysta kuunnella yhden tai 2 biisiä, mutta jotenkin kun mä otan sen ajan, että mä pistän tän pyörittimeen ja kuuntelen sen alusta loppuun, niin se on tietyllä tavalla, eri tavalla tulee keskityttyä siihen musiikkiin ja siitä saa enemmän, kun että se soi koko ajan jossain taustalla. Ja toki eihän siinä mitään, jokainen niin kuin tavallaan, mutta huomaa sen, että nyt kun on kuluttanut musiikkia niin paljon, niin on tietyllä tavalla tullut sellainen ähkykin siihen jossain määrin, että kun sitä koko ajan kuulee jossain, meni kauppaan tai autossa tai työpaikalla, milloin missäkin, niin koko ajan jengi kattelee TikTokkeja tai mitä, niin koko ajan kuuluu musiikki joka puolelta. Ja tietyllä tavalla on tullut vähän sellainen ähky siihen itsellä ja ehkä sen takia kaipaa myös vähän hiljaisuutta ja sitten kun mä haluan kuunnella musiikkia, niin sitten mä kanssa kuuntelen sitä, että otan sen ajan. Ja CD on myös toinen, mä tykkään CD-täkin edelleen kuunnella, mulla on näitä vaikka kuinka paljon vieläkin, enkä ole näistä meillä luopuukaan.
niin mä kuuntelen sitten sen alusta loppuun sen levyn. Sitten on tietysti vielä suoratoistojen lisäksi on myöskin tullut YouTube, missä on musavideot sitten. No, toki olihan ne silloin jo MTV-aikaa 90-luvulla, Music TV. Siellä tuli musavideoita kuunneltua ja katseltua. Niin. Mutta ehkä nyt YouTube-aikaa, niin kun niitäkin niin tosi paljon on tullut kuunneltua, niin ehkä semmoinen ähky niissäkin. Ja se on jollain tavalla kaipaa ehkä vähän pientä rauhoitusta tähänkin osa-alueeseen. Ja sen lisäksi mulla on niin kuin kaikessa, mikä mä aloitan ja innostun jostain, mun menee vähän aina överiksi niin kuin näiden levyjenkin kanssa. Ja näitä vinyyleitähän mulla on nyt tällä hetkellä, en ole laskenut varmaan 500 ehkä. Ja 500-600. Ja musiikkimaku on niin laaja ja tuntuu, että koko ajan saisi hommata lisää. Mutta nyt mä oon pyrkinyt hommaamaan semmoiset mulle tärkeät levyt mun elämässä ja nyt mulla onkin ne, rupeaa oikeasti olemaan kaikki, niin ei ole samanlaista himoa enää onneksi hommata näitä, mutta joo, siis se on kehittynyt tosi paljon ja niin tämä tekniikka itsessään musiikin kulutuksessa ja en tiedä miten tulevaisuus tuo tullessaan niin tämän tekoäly ja muiden, mä oon vähän kokeillut mitä ne saa aikaiseksi. Se on ihan uskomatonta, omat sanotukset kehittää ja tyyli, miten sä haluat, että musiikkia tehdään ja lyöt ne promptit vaan sitten ohjelmaan, niin sieltä tulee musiikkia ja se on aika taikuutta se niin kuin itselle. Ja en tiedä, miten se tulee muuttumaan sitten. Varmasti tulee jollain tavalla muuttamaan musiikin kenttää sekin, että vaikea sanoa. Mutta että joo, eikä sille kehitykselle, eikä sille voi mitään. Se asiat menee eteenpäin. Mutta et se, että kun tässä rupesi oikein miettimään tätä musiikkiakin, että 35 vuotta esimerkiksi niin mun elämästä, niin siinä on tapahtunut ihan mieletön muutos. Aivan järkyttävä niin kuin kehityksessä. Ja mä ajattelin, että mä käyn vähän niitä eri osa-alueita. Nyt tuli tämä musiikki, mutta että niin kuin on muitakin, mitä on paljon pohtinut tässä ja tavallaan vähän silleen ruvennut oikeasti funtsimaan, että missä menee omat niin kuin, rajat tietyllä tavalla siinä, että mitä kaikkea teknologiaa haluaa implementoida enää elämäänsä, jos siinä on mitään järkeä. Mutta joo, tämmöisiä ajatuksia musiikista ja sen kuluttamisesta ja oma polku siitä.